三大攻坚战取得关键进展，京津冀协同发展，长江经济带发展。Hyvää päivää, arvon kansalaiset. Joo, valotus nyt ei ehkä ole mikään maailman parhain. Aurinko paistaa tuolta tänne näin. Mutta jos mä täältä päin kuvaisin, niin sit se heijastaisi vielä vittumaisemmin. Joo, lähdetään kokkailemaan. Mitäs meillä tässä on? Kuorttumia lohkoperunoita, keittojuureksia, jauhelihapyöryköitä, ja sitten kananmunia. Kyllä. Näillä mennään, ja ei pidä unohtaa oliviöljyä. Lähdetään tekemään ruokaa. Eli oliviöljyä eka. Silleen reippaasti, runsaasti ja reippaasti. No se ei mennyt sinne, ei mennyt ihan putkeen. Sitten otetaan pyörykät. Mä olen valmiit meatballsit. Aika häiriintykö mulle jo nyt kunnon lastaa puhtaana. Jolloin nyt mielenhäiriöltä ne menemään sekaisin, kun hauhalla paistan. Tämähän on nyt kokkoulussa opetettu aivan väärin. Meidän bolssit tonne. Pyöritellään niitä vähän aikaa. Ihan haluaisi nyt varmaan nähdä, millä bolssit näyttää. Minä voin näyttää teille vähän bolsseja tuolta. Siellä ne bolssit muhii. Kyllä. Bölsit, myhivät bölsit. Mä en yleensä osta mitään valmiita lihapulla juttuja, halusin nyt vaan kokeilla näitä ja silleen. Lohkoperunat paistan pannulla. Koska on jaksa odotella. Aito kokkihan ei lohkoperunoita paista uunissa, se tekee ne pannulla. Mä yhtä tiedän, että mitä paistoaikaa, kai täälläkin joku ohjaus on. Kyppelit, ota rohtia huoneen lämpöön. Paista 15 minuuttia, paista keskenäs. Mä oon 10 minuuttia altakin valmiin. Altakin valmiina! Joo, pitää olla vähän hiljaa tyttönä. Sitten mä tein vielä tommosen pienen jälkkärin tähän näin. Jees. Kohta näette, kun ne ovat kypsiä ja mureita. Tähän väliin pitää ottaa vähän kahvia. Kuhvia! Niin ei ollut mitenkään auki. Ei voihan mun täällä. Mulla on täällä omat mainot. Tätä mä just tarkoitan, miten valotus tulee tälleen perseestä. Kohjo. Jinglan. Laitetaan vähän maitoa. Jeboi. Alkaisikohan ne olla jo valmiita? Onnistunut kokkaaminen.
pieni ruskiuainen pinnalla, niin se ei haittaa. Kattokaa nyt tätä rusketusta. Tämä on ihan mielettömän huikeaa. Oho, kartel tuo. Oh my Jesus Lord. Sitten nohko perunaa. Mä en nyt säästele öljyn kanssa, koska oikeesti mä tarvitsen rasvaa. Kuulkaa. Kaikki tippuu käsistä. Ammattikokki tekee aina noin. Jotkut perunoittaa. Sitten keittojuureksia. Miksi keittojuureksia? Olen selittänyt se jollain videolla teille. Kaikki muu vihannes tulee analista ulos. Nämä pysyvät sisällä. Miten värikäs! Niin värikäs! Katsokaa. Miten värikäs! Siinä on borsseja valmiina. Oikeastaan mitään muuta mä en minkään käytä. Paprikaa tietenkin vähän tuossa laittaa. Mä en mitään tuore vihanneksia laittaa tällä videolla ihan turhaa mun mielestä. Tää on Öykerun keittiö, niin tänä voi tapahtua vaikka ja mitään. Kurkumaa vähän. Yvele pitkään. Nähdään puolen tunnin kuluttua, kun nämä perunat on valmiit. Perunat alkavat kypsymisasteelta maistumaan jo siltä, että niitä voisi kohta syödä. Mennään katsomaan, mitä peruna-annokseni näyttää. Tullaan tänne lähemmäksi tätä onkaloa. Aika hyvän näköisiä, vai mitä niin kuin näin nopeasti sanottuna. Tän annoksen jälkeen mä teen semmosen hyvän jälkkärin. Niin sanotun annosjälkkärin, koska mun mielestä jäätölöä silloin, kun sitä nautitaan kunnolla, jos on esimerkiksi tuutti, miksi syödä sitä tuutista, ellei tule jossain tuo kaukana matkalla, jossain retkellä syöllä metsikössä tuuttisuussa, niin sehän nyt on tietenkin eri juttu, mutta se, että jos sä oot kotona, ostat useamman jäätölötuutin ja rakennat niistä upean jäätölöannoksen. Yeah boy. Mutta tältä osalta, ainakin riuen osalta, perunat alkavat olemaan valmiita. Kiva vaan nähdä tänne. Ei pidä unohtaa munia. Mä en ookaan kananmunaa mun musta millopiinosta, mä syön. Siitä on aikaa. Muutamat hassut. Jätti palettaa ja ok. Mitä
keltuaisia ruveta irrottaa. Otetaan viides vielä kielon päälle. Meikäläinen tekee munakokkelia. Laittaa vähän tänne kaaromaitoa kokeiluksi. Mulla ikinä kokeillut kauramaidolla muistaakseni minä Virginia. Mulla on sinkele. Svankele. Noin. Sitten. Vähän grillaria tännekin. Suolalainen rupee. On viime aikana pilannut suolalla aika lailla. Syöminnit. Salute. Katsokaa, munat näyttävät ihan munalta. Kyllä. Herkullista. Herkullista. Vai mitä? No niin, näytetään annoksia. Annos ja mennään keittiön pyörän ääreen. Balls. Kastaa tällainen ihanan herkullinen annos. Annos. Mitä ei pidä unohtaa? Ketchupinos. Oi, etiketti meni väärin. Nyt tuli paha moka. Millä lihapullat sit maistuvat? Sänne lihaisilta. 5/5. Perunat maistuvat ihan rainbowlta. Kameran takana on naiseni heilumassa. Joo. Mutta mä lähden jatkaa tätä. Mä en jaksa kuvailla omaa syömistä ja vaikka sitäkin. Jotka haluaisivat katsoa, mutta siellä ei jää. Minähän tosiaan sanoin teille, että teen vielä jäätelöannoksen ja lupaukseni pitää. Käytän siihen 2 tällaista tuuttia. Nämä ovat vegaanisia. Onko Ingmannin liekö? Tämä ei ole mikään sponsoroitu video, niin väliäkö sen. Tästä tehdään leikkaus. Noin. Lapsenikin haluaa osallistua. Hän meinaa hermostua, kun hän näkee jäätelön. Hän ei ikinä totta kai ole sitä saanut maistaa. Me
eikä tuolta. Noin. Ja sit voidaan laittaa noin. Ja noin. Ja miltä annokseni näyttää? Hyvin simppeli ja yksinkertainen. Tsa-da-da-da. Tsa-da-da-da. Kuninkaan sarvet on annoksen nimi. Sitten voi vielä kruunaa tällaisella maissisarvilla. Laitan tonne yksi pystyyn ja tonne toinen. Noin. Ola. Se on kuin titaninen torni. Miltä tämä maistuu? Ei jaksa pelleillä. Sangen hyvä. Tämä oli Möykeröisen sekasikio videointi ruokajakso. Kiitos, näkemiin.